Tsching. Miksi hän on noiteet? Sori, ei oo tarkoitus. Onpas mukava päivä metsässä. Tuolla se on. Oot sä varma, että se on se? Joo, ihan 100 varma. Okei. Ammu se. No mennään katsomaan. Tää on väärä pupu. Hups. Hei, tuolla on joku. Oh. Älä nyt itke. Haluaako joku sanoa jotain? Minä. Hän oli hyvä kaveri ja... Haha, et päässyt karkuun tällä kertaa. No niin, mennään eteenpäin.